No niin, moro. Pata ässä täällä. No niin, nyt aletaan. Tulee ensimmäinen korttitemppuvideo ja tällä pakaa. Sinne. Elikkä nyt otetaan jätkä tästä pakan päältä. Avustajana on Osku. Laitetaan jätkä ottaa tonne. Tehdään kaksi kasaa näistä kansista. Noin, siinä on ensimmäinen. Voidaan suoristaa se. Noin. Sitten tehdään vielä toinen. No. Sitten jaetaan ne kahteen osaan. Noin. Ja noin. Ja sitten avustaja. Ota täältä pakasta mikä tähän se kortti. Älä näytä sitä mulle. Ja näytä kameralle. Ja nyt se pitää muistaa. Ja anna takaisin. Sano valittaja kunnista pakkoista. Laitetaan valittakosti tähän. Ja nostetaan täältä tämä pakkaus päälle. Sitten otetaan tää jätkä. Laitetaan se tuonne. Nämä nostetaan sen päälle. Ja noin. Ja nyt sen jätkän avulla meidän pitäisi löytää se teidän valittama kortti. Aletaan jakaa kortteja kahteen kanssa. Ja nyt jätkä tuli tähän kassaan. Jätkä on jossain. Tuolla noin. Joten jaetaan nyt tämä pakka kahteen kassaan. Noin. Nyt jätkä on täällä. Tuolla. Sitten nyt jaetaan tämä kahteen. Nyt jätkään täällä. Jaetaan tämä vielä kahteen osaan. Noin, nyt jätkään tässä näin. Ja nyt jätkän kanssa on toinen kortti tässä ja se on noin hienosti teidän valittama kortti. Eikä ookin? Joo. No siinä oli eka temppu ja niin, moro.